katselijat ja kuuntelijat. Syksy on sellaista aikaa, että hiiret ja rotat lähtevät liikkeelle ja alkavat tunkeutua asumuksiin ja muihin rakennuksiin. Ja tuolla on netti täynnä kysymyksiä, mikä auttaa niihin. No, myrkyt on yksi konsti, mutta nämä uusimmat myrkyt, kun kauppoissa on, niin ne on laimennettu, että pitäisi saada sitä edellisvuotisesta myrkkyä, mikä vielä tappaa rottia ja hiiriä. Mutta tämmöinen on aika väitetään tehokkaaksi, että tämmöistä hiiren torjumiseksi soveltuvaa purua, jossa on kissan hajua, kissan kusta suomeksi. Ja voi olla ehkä kuivannutta lörttiäkin vähän seassa ja sitä viedä sitten sinne, missä näitä ötököitä liikkuu, niin se kulma vähän ainakin onko jossain määrin pitäisi auttaa. Elektroniset karkottimet, niitä on ollut nyt jo toistakymmentä vuotta ainakin. Nämä yksitaajuiset karkottimet toimivat vähän aikaa, mutta sitten hiiret ja rotat tottuvat siihen ääneen, eivätkä välitä siitä. Sitten on seuraava vaihe ollut nämä muuttuvat taajuudet, että on 2-3 muuta taajuutta ja se taajuus välillä vaihtelee. Ja siinäkin saattaa olla sitten niitä samoja ongelmia, en tiedä tarkkaan. Mutta kannattaa kokeilla monella eri tavalla, että perinteisellä rotan ja hiiren satimilla niitä saada kiinni, näitä tuhoeläimiä. Ja sitten on tämä viimeisin uutuus, josta ei nyt sitten ole paljon kellään vielä kokemusta, on sellainen vekootin, joka työnnetään pistorasiaan ja se muodostaa koko talon alueelle sähköjohtimen ympärille sellaisen magneettisen jonkun kantoaallon tai kentän ja väitetään, että tämä tehoaisi näihin tuhoeläimiin, että ne pelkäisi sitä tai aisteisivat sen magneettikentän ja karttaisivat sitä. Ja väitetään, että yksi tällainen riittäisi yli 104 taloon, yksi ainoa tämmöinen, ja se leviää sähköjohtoa pitkin siis koko rakennuksen alueelle tämä impulssi. Että mahdollisimman monta eri kokeilua kannattaa tehdä, mikä auttaa ja mikä ei, ja sitten hylätä semmoinen, ellei onnistuu. Kyllä, me ollaan kokeillut rotamyrkkyjäkin ja kaikki rotat eivät siihen koske, vaikka mitä tekisi. Ja ne on sitten niin tarkkoja eläimiä ja se ihmisen haju täytyy saada kokonaan eliminoitua siitä. Pitäisi olla muovihanskat kaikki käsissä ja noin poispäin. Mutta olen kuullut semmoisesta tarinasta, että rotta koskee sitten vasta ruokaan, jos joku toinen rotta on ensin maistanut sitä, niin sitten se kelpaa myös muillekin rotille. Mutta kuka se ensimmäinen rotta sitten on niin, mutta tämmöistä olen kuullut, että se vaihtelee suuresti tämä myrkyn teho ja se, että miten nämä
rotat sitä syövät. No myyrän karkotin on aika yksinkertainen. Se on maahan upotettava sellainen tappi ja se lähettää semmoista värähdyksiä maaperään ja se pitäisi karkottaa nämä myyrät talojen lähettyviltä pois. Ja se kuulemma on toimiva ratkaisu. Ja myyräthän ei niin kuin rakennuksen sisällä yleensä tulekaan, mutta ovat harmillisia muuten, että jos ne tuolla klapiliiterissä jossain on, niin ne levittävät tätä myyräkuumetta, joka voi tarttua sitten ihmisiin ja aiheuttaa näitä kaiken näköisiä sairauksia. Että inhottavia eläimiä sillä tavalla hiiret ja rotat, että ne aiheuttavat monenlaista vahinkoa, tekevät seiniin reikiä ja kuuluu semmoinen rapsutus ja juuri kun lämin lähtee nukkumaan, niin sitten alkaa kuuluu se rotan narskunta siellä, niin on erittäin ärsyttävää. Mutta mitä aikaisemmin syksyllä ne saa nujerrettu, niin uutta kantaa ei kovin helposti sittenkaan ehdi kasvaa, kun se, jos nyt kanta pääsee liian suureksi, niin sitten se lisääntyy holtittomasti ja sitten niitä on jo kevättalvella vaikka kuinka paljon. Mä muistan sitä kerrointa, että yhdellä rottapariskunnalle tulee vuodessa monta kymmentä eri rottajälkeläistä useassa eri polvessa. Oliko se, taitaa tulla 50 ainakin. Se on suuri määrä, että rotta tulee sukukypsäksi hyvin, onko se jo kuukauden parin päästä jo sukukypsä, ja sitten niitä alkaa tulla kohta lisää miljoona. Mutta näillä keinoilla, mitä äsken luettelin, niin kannattaa lähteä alkuun, ja hyvää syksyn jatkoa.